No niin. Satana oli mielenkiintoinen. Tuli takaisin Poveris, oli bonari menossa ja se kohtuu mielenkiintoinen tilanne. En halua spoilata. Mutta voin sanoa, että todella mielenkiintoinen tilanne. Jopa joku voisi sanoa, että todella todella mielenkiintoinen tilanne. Anna nyt vittu sit! Perkele! Kattokaa. Nyt jumalauta! Hei, mitä vittua! Ei mitään. Taktinen. Kyllä se kohteelle selviää. Koht selvii. Sakalaka! Perkele, nyt sit oot hyvä pommi! Olet hyvä pommi nyt, jumalauta! Ei minimi, toisiksi minimi se on käppi! Toisiksi minimi se on käppi! 500 minimum tö! Come on, 500! Boom! Käppuin! Boom! Tö! Tö! Huuu! Hello YouTube! Easy peasy! Saatana! Helppo! Vittu hyvä! Jumalauta!